Huomenta päivää ja tervetuloa Nymles FTPn pariin, täällä Nelivarvas. No, tällä kertaa mä ajattelin, että me tehdään semmonen pikku juttu, kun meillä on noita appleja jonkun verran. Paljonko niitä oli apple? 75 000 kappaletta omenoita. Läppäkki. Mitä helskutta, meillä on läppäkki opetettu järjestelmä, mä edes muistanut. Tarvitaan lisää squissereita. Tiedätte, että niitä ole enää järjestelmässä, että meidän pitää katsoa tältä reseptiä craftata niitä. Se on tiniä ja sturdy casingi. Se on tin, tuolta otetaan ja näin. Ja sitten klasseja tarvittiin. Klasseja, onko se hyvinkö mä sitä tuossa aikaisemmin craftailin ja sitten meillä tarvittiin niitä sturdy casingeja. Niilläkin meillä on muuten autocrafti täällä, uskoa tai jälkeen, niin tarvitaan ainakin näitä se 3 lisää. Noin. Sitten me tarvitaan liquid duckse. Liku. Oi, että niitä on hyvin. Sitten me tarvitaan fax-kapsuleita. Hyvä, niitä olikin yksi. Sitten me tarvitaan export-busseja. Yksi kappale. Sitten me tarvitaan... Import. Osaan kirjoittaa. Joo, me pitää craftata sellainen. Begin, kiitos. Noin. Sitten me tarvitaan gable. Sitäkin pitää craftata. Noin. Craftata sitä ton verran ainakin. Stäkki sitä saa tullut sieltä, mitä ollaan tarvimaan sitä jonkun verran tässä ja... Noin, tulee hitaasti ja varovasti stäkki sitä sieltä, kiitos. Hetkinen, olisikohan mulla täällä taas yksi... ei. Pistääpä sut pois päältä. Hyvä. Ja poppingi on pois päältä, niin vähän helpottaa. Mä tykkään pelata vähän tätä FTPää pienemmällä kuvasuhteella. Ja mä itselleni vähän sit tuossa Quantumit aikani kuluksi ja Gravisest Blade. Mä vaatis, että mä muuten ei lata kenkiä. En ole paljon lennellyt, kun tää juoksunopeuskin on ihan mukava. Ja sitten havaitsin tällaisen täällä. Kun nämä tiethän ovat luistavat. Wooo! Että täällä on aika hyvät vauhit tässä näin. Oho, piirräpäs nyt se tien pää sinne. Hetkinen. Oho. Syömäs vähän pumping paita. Wow. Toi on aika nopeita. Joten periaatteessa mä en tarvi lentämistä tällä puvulla. Kunhan vaan teen näitä teitä. Wow! Niin pitkäksi. Pitkäksi, varovasti. Noin. Niin squissereita. Mutta mihin me näin niinku tehtäis? Miten me saatais nämä niinku hyvin toimimaan? No. Tässä meillä on tila. Wow, kyllä. Sitten on 5 squissereja tähän. 1, 2, 3, 4 ja 5. Miksi rinnan? Me tarvitaan muuten lisää noita. Hieno. Bus, me tarvitaan tekeläisiä 4 lisää, mehän tarvii jokaisen noihin export-bussiin. Noin. Sitten me tarvitaan tekeläisiä 4 lisää. Miksi minä en ajatellut tätä? Miksi minä olen noin tyhmä? Miksi 4 on tyhmä? Odotetaanpa, koska se craftautuu siellä ja... Sitten vähän kaivautuu tän Shanashissa. Mitäköhän yllätyksiä tältä löytyy? Steampoweri. Noin. Näin. Onko meillä tässä lähellä jossakin kapleja? Täällä on tuolta. Mä sitä heti tuolla toisella puolella. Eihän me tarkkaan kaivautua paljon mitään. Mä luulin, että meillä olisi isompikin kaivautuminen. Mä en todellakaan tarvi jetpackia tähän hommiin. Tai tota... No ei se näy tuolta. Noin ja... Lyön bussia, export-busseja, pumps. Tällä muistaakseni ei ole väliä näillä export-busseilla, mihin ne laittanut. Sen verran viisat nämä Forestin masinit, että nämä osaavat kyllä nämä tehdä. Ups. Pumping-paita on nyt viime aikoina tullut mussuteltua kahkerasti. Kokeillaanpas. Tarvitaan apple. Apple. Yksi apple, kiitos. Noin. Meneeköhän nuo nyt oikealle paikalle? Katsotaan. Oi, menee hienoa.
Hieno, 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 mutta emme halutakaan noita tonne. Me halutaan ne vähän eri paikkaa. Me halutaankin ne tonne päälle. Me halutaan importpussit tänne taakse. Oho, mä teen reiä seinään. Ups. Nyt niitä... Bus. Kiitos. Nää importpussit tänne taakse. Miksi me haluamme tänne? Miksi me emme vedä näitä likuituksella? Miksi minä otin muuten likuituksia? Varmaan siksi, että minä olen tyhmä. Myönnetään. Minä olen 4, minä olen tyhmä. Näin, nyt ei tarvitse enää kinastella siitä sitten. Kaple toho. Näin. Lyönpäs omppu. Pistetäänpäs tältä move or craft. Kyllä, me halutaan myös vaks kapsuloita tänne. Kyllä, me kapsuloidaan omenamehua. Me teemme kapsuliin mehuja. Siksi, koska minä en jaksa enää tehdä tankkeja, plus tuo meidän järjestelmä kyllä pystyy händläämään nyt muutaman tällaisen omenamehun. Näin. Menikö se siihen? Meni, hyvä. Pums, pums. Miksi me teemme omenamehua? Siihen on syynsä. Nyt meidän pitää saada tänne virta. Me voitais vetää se suoraan tuolta, mutta... Puhutte nyt nelille. Eikä minä nyt niin yksinkertaisia asioita. Niin, jaa. Tehän näin ja... Mä en jaksa enää craftella tankkia plus... Eihän mehua ole järkeä varastaa tankki. Pitää aina vähän etsiä vaihtoehtoja. Olisiko meillä redstone... Ykselli. Voi ihan vitun. Nyt niitäkin pitää sitten craftata. Reds. Energikondoit empty. Me tarvitaan elegroomia, hardenet, klassi. Kon... Elegroom, eleg... Tää on noin. Stackillä päästä hyvä alku. Me tarvitaan likuitukseen. Sitten me tarvittiin sitä hardenet... Tätähän on vähän. Craftappa meille niitä stäkki. Noin. Hard. Mä oon tosi hidasta homma, kun se joutuu pulverisoimaan obsidianit ja kaikki. Ne. Ja näillä me päästään ihan hyvin alkuun. Me saatiin 48 niitä. Hyvä. Mutta me tarvitaan tulevaisuudessa lisää. Sitten me tarvitaan redstone. Redstone. Tums. Noilla päästään hyvin alkuun. Me pitää laittaa ne... Redstone tänne magma crucibleen. Kyllä. Tulemme myös tulevaisuudessa tekemään liquid redstone. Miksi? Siksi... Op. No niin, hieno. Tulee molten enteri. Joku sitten päättänyt jättää hommat kesken. Tää ärsyttäviä. Tuollaiset tavat, että jätetään asiat kesken. Näin ja... Sitten me lyön nää... Konduktit tonne noin. Pumps, pumps. Miksi ihmeessä sieltä lähtee noita pois? Ei niitä noin nopeasti pitäisi tulla. Näköjään ei vaikka ole mitään. Päälleosasta sisään. Muista pois. Tuotakin myös sisään nestettä. Kontuit. Empty. Miksi te menitte läpi vain? Okei. Tesse. Oh man. Where out the click tesseraketki? Wow. Magma. Kru. Arvatko, mitä me joutuu tekemään toiset magma crucibletki? Tums. Noin. Magma crucible. Mag. No. Ei, miten toi kirjoitetaan? Miten mennä kattoon tosta laitteesta, kun sinähän kerrotaan se nimi? Magma. Ei ku tänne, magma. Magma. Katsotaan. Nyt räkkiin mäsin freimii. Noita meillä pitäis olla. Tuo ei oo mikään vaikeeka. Nether. Kokeillaan, että meillä varmasti on. Ei oo. Nether. Brikkejä. Tehdäänpäs näin. Sitten me tarvittiin buketti tonne päälle. Buketti. Näin tänne.
Noin, sit me tarvittiin. Olisiko meillä nyt muuten noita liku... No näitä on muuten valaaminen, liku transposer ihan valaaminen. Sitten me tarvittiin, mitäs se olikaan? Mass in frame, erinomaista niitä meillä on. Sitten me tarvittiin copper-ingotteja. Copper. Meillä on vähän erinäköistä tässä päkissä. Ja sitten mikä se viimeinen olikaan? No redstone reception coil. Redstone condensate reception coil. Pikastamme tekeläisiä ainakin se yksi. Mut millä helkotilla me poweritaan nämä, kun ne täällä on tulos vasta näitä. Okei. Hei. Why you not work? Redstone signaali. Taas. Redstone conduitteja, kiitos. Mulla päästä hyvin saadaan nuokin tuohon. Oikeesti, mistä me saadaan näille enää virtaa? Täällä alkaa käydä vähän ahtaaks tää paikka. Okei. Otetaanpas tosta. Noin tuosta. Jatketaan vähän tätä putkea täältä. Näin ja... Eka me tarvittiin tämä magma crucible. Tuohon noin. Ja sitten me tarvittiin tämä liquid transposeri tuo. Sit noin. Okei. Sitten me tarvitaan hopperi. Hopper. Me tarvitaan noin monta teitä. Noin. Ja voilà. Sitten me laitetaan sut tulemaan päältä lisää kampetta. Myös tuolta. Luosmona me pistetään... Pistetäänpä se muuten oikeesti tonne, koska me halutaan täältä importtaa nämä. Sitten me tarvitaan... Tuohon import-possi takaa. Kyllä me taakse laitetaan se import-possi. Importtaan tonne järjestelmä nämä. Sitten... Import-possi. Craftappa yksi sellainen. Begin, kiitos. Hopi. I'm going to need Tesseract. Sitten me tarvitaan noita enderpearleja. Uskokaa tää älkää. Enderpearleja. Dum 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 dum. Dum dum du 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 du. Me kaikki olemme kuin jumalan saska uudessa Englannissa. Okei, nyt meni vähän hoosiannaksi. Sitten meidän pitäisi vähän kumminkin laittaa. Tarvitaan. Plank, ehdottomasti tähän meidän peittänyt meidän jäljet. Meillä on kaikki ärsytykseksi tuo erilaista plankki, niin kaikilla menee hermot. Neljä on vittumaisella päällä. Sillä niin väliin, mitä siinä loppujen lopuksi on. Sitten tää import that passi tuonne yhden taakse. Noin ja... Otetaanpäs tuolle stack mode, kiitos. Shit. Noin, nyt me päästään sinne alas redstone conduitte. Kiitos. Noin, olla päästäänkin hyvää mallia ja nyt päästään laittaa sinne alas näitä. Mä tiedän, se olisi ollut helpompi vetää siltä suoraan, mutta siinä ei ole mitään hauskaa. Noin. Conduitit on paikalla. Aableet on hyviä. Kapsuleet on tykki hyviä. Ihan erinomainen juttu. Ja sitten me tarvitaan se... Tesse. Oi, tosta me saamme energitesseräkki, tilataanpas tuolta noin. Nämä pitää näinä untattani tehdä manuaalisesti, niitä ei pysty automatisoimaan. Tai no, pystyy ne, mutta... mitä laittaa sut eri paikka? Tää on aivan uskomatonta teho näihinkin niin ihanan nopeasti. Oi, toi oli päivän hinteen lasaus, mutta... Mites tässä näin? Mä annan totta välisen yönä teille vähän neemilisäfteitä mainostella. Ei... Sanonko mä oikeesti mainostella? No niin, nyt mä oon sekoomassa. Sitten me tarvitaan tältä mun gravituuli. Tämä on Friends Moodissa erinomaista. Sitten Public Energy. Tuossa pitäisi tulla eka kapsuli. Ja multsitkin me saadaan tuolta. Uskoiko, että tälläkäiselle multsillekin on käyttöä. Sitten me tarvitaan vähän brick.
brickiä. Tarvitaan basalttia ja stone brickiä. Molempiin riittää 32 tässä tapauksessa. Tarvitsee ruveta liikaa leuhkimaan. Noin. Tumps tumps. Et kyllä tiedä, että mä olisin voinut tankittaakin ton, mutta miksi? Sitten kysymyksen, miksi tankittaisin jotain, kun voin tehdä aseet vaikeasti? Noin. Kukaan ei huomaa, että sillä kulkee jotakin takana. Oh. Näin, sitten katsotaan. Apple. Joku juise. Löytyisikö muuta juisee oikeesti? Juiseesta ja 20 padrikapsuli. Tolle on tulevaisuudessa käyttöä, kun mä haluan tuota biomassaa tuottaa enemmän, ja sitä saa tuosta able-juiseavulla vähän enemmän. Niinpä, me käytämme sitä. Okei, Immolution kompressori on hyvin TNT-tty. Dumpiduppiduidududududui, mitäs me tehtäis? Täällä meillä on hybrid solar paneeleita. Miks mä kuulen? Torch. Taimi. Tuli tortsausiskun aika, koska minä kuulen mopeja. Otetaan miekka käsille. Laitavas teitä. Noin. Tortsit siihen. Au. Hyvä. Täältä on päättänyt sitten olla ystävällinen ja poistaa tortsit. Noi, nyt se on tortsit. Din di di din di. Näin. Nyt me tuotamme LUIC. Se oli noin yksinkertainen projekti loppujen lopuksi. Mutta hetkinen. Mä haluan kehittää näihin oikeasti automaattisesti. Tesseract frame. Katsotaanpa, olisiko mulla Tesse. Mulla on niihin crafty resepti. Mä tiedän, että mä tarvin stacki enderperlejä tänne. Miten mä saan nämä yhteen oikeesti? Okei, nyt mä keksin. Kaple. Näin. Tesse. Räkki. Tarvitaan yksi frame. Kiitos. No. Mä sain idea. Sitten me tarvitaan niitä export-pussia. Export-pussia, kyllä. Mä sain idean, miten me saan tämän automatisoitua. Mä lyön tonne export-pussiin. Tohon kaapille. Sitten me laitetaan tämä tekemään. Ender. Pearli. Kyllä. Me laitamme tämän tuottamaan meille ender, liquid enderiin jatkuvasti. Ai, move stack, move single item tai stack, ja voila. Mutta miten me tämä saa? Uskoiko täälkä? I have a solution for problem. Blank. Minä sain tässä kesken video. Tapas kaksi. Sitten me tarvitaan tätä tablea. Pattern encoderi, pistetään blank patterni tonne. Ikävä kyllä tässä versiossa näistä tänkkäydy. Saadaan yhdestä unta tesseragista. Tesserag frameista me saadaan yksi unta encoderi. Ja sitten me tarvitaan semmonen kuin interfreisi. Me tarvitaan näitä kaksi itse asiassa, uskokaa tai älkää. Neli saa aivan järkyttävän hyvän idean. Vielä yksi. Anna tulla. Hyvä. Interfreisi. Itse asiassa me saatetaan pystyä se laittamaan tohokin. Noin. Sen pitäisi osata laittaa tonne. Tuohon. Tähän näin. Pitäisi. Sitten me laitetaan craft. Craftable ja craftatamme teitä semmonen 64. Kiitos. Näin. Nyt katsotaan, tuppeeko niitä tulemaan tänne. Musta tuntuu, että tää ei toimikaan ihan niin helposti kuin minä luulin. Uh-huh.
Okei. Okay. Minulla on tunne, että me joudumme laittamaan nämä tänne päälle. Vai löytyisikö täältä bugin syy? Joo, mä tiedän, täällä on aika paljon craftissa. Mä tiedän, että et sä tykkää yhtään siitä. Tee se. Me joudumme siirtämään ton päälle. Tää homma ei oikein pelitä. No, onneksi on helposti siirrettävissä. Ha, mihin sä oikein päätit lennellä niinkö? Vitsi, nykö lentävä varvas? Eiku siis mikä? Näin, jos me toimimme, pystymme käyttämään samaa ideaa tuohon. Tuohon noin. Voihan mätä. Tästä tulee kyllä niin monimutkaisen ja ruman täynnä näköinen tästä. Tehän näin. Voila! Sit näin. Konduit. Ai niin. Elegrum. Elegrum. Ha! Mä opetin tämän craftamaan nuo molemmat elegrumit. Näin, me tarvittiin teitä ja sitten me tarvittiin hardened classi. Hard. Hard. Kai se resepti ole muuttunut. Restops ja elitingas. Okei, meillä on nuo valmiina. Erinomaista. Miksi sinulla pitäisi olla? Obsidian tust. Mikäs meidän obsinia vai obsi? Nyt on jotain häikkää järjestelmässä. Minun on tutkittava asia. Mut me tutkimmekin sitä videolla. Aivan, kun täällä tulee vähän eri tuotetta. Täällä tulee vähän eri tuotetta. Tarvitsemme tätä. Hieman muutettava tätä. Näin. Niin, kyllä siellä on ihan oikee. Obsidian dust. Leading ot. Kyllä se resepti oli ihan oikee. Kyllä se jotenkin eroaa tuo dusti näköjään. Kiitos. Noin sit. Niin mä laittan. Enkä mä vaan tuu sitä tänne takas. No niin, mä teen. Noin ja. Näin. Sitten se. Niin, no. Ei mene tuo hardened classi yhteen tule. Noin. Sitten se obsidian dusti. Nyt mä tiedän, mikä resepti täällä kusee. Se on tämä. Se olet sinä, joka kusee. Kiitos. Encode. Noniin. Shit. Se meit. Siin. Erinomaista. Sitten me tarvittiin hardened classics. Hardened classic. Kiitos. Yksi riittää hyvin. Hetkinen. Paljonko me saa hyvästä tollasesta? Me saan 2. Eli me otetaan tämä. Me saamme 2 yhdestä. Sitten me tarvitaan 2. Nyt ei mene putkea. Ei. Noin. Ja sitten tulee aina 2 yhdestä. Ja enkoodi. Noniin. Nyt sitä perkulee hardened classiin, kun mulla keittää. Mutta liidit pois.
Hard. Aha, sitä oli siellä. Meillä on tollasikin. 64, kiitos. Okei, onko tässä tämmönen pikkuinen ongelma, että... Mä ei oikein pelitä. Oi, no niin. Rupesihan se pelittä. Erinomaista. Noin. Mut nyt meillä on nuo ja meillä on tossa Blank Pattern, mikä laitetaan tohon ja me saatiin näin näitä konduitteja. Encode. Miksi me encodasimme sen? Tietenkin me encodaamme sen. Shit. Me pitää tästä tehdä tänne pääniin homma. Hetkinen. Magma Crucibleen. Sun yläpuolelle laitamme tällaisen. Näin. Sun yläpuolelle me emme tarvitse mitään. Tuppas pois sieltä. Sitten me tarvitaan Gable. Vaikka tähän. Sitten me tarvitaan sellainen export-pussi taas. Export. Yksi taas. Tää nyt meni melko exporttaamiseksi, mutta... Meillä on keinot automatisoida tää systeemi nyt. Shuhu, sitten me laitetaan menemään redstone. Redstone. Näin. Noniin. Noniin. Ja sit me laitetaan konduitit. Tuloon. Konduit, kiitos. Conduit, boys, I love my conduit. No, ja annetapas niin vaan vähän aikaa sillä olla. Tesseract, kiitos. Pistetäpäs nämä... Teikäläisiä mä haluan craftata 10 lisää, kiitos. Eli tänne pois pidän ilmestyy... Pitäisi ilmestyä lisää. This is trains. Very trains. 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 Mä vähän. Noin. Tein iridium alloitteja. Mikäs meillä on? Matter tilanne käypäs vilkaisemaan. Olen hieman... Pirkulehmässä tota ees kulumaan. Mun pitää tehdä... Oho! Sori! Niin vähän pitkäksi. Iridium. Tilataan näin. Teikäläisiä. Tilataan 256. Neljästäkkis. Sitten me tarvitaan Advance-älöitä. Myös se 256. Näin. Be my guest, my lovely boys and girls. We are all in lovers in this land. Tää on kyllä melko turha jakso, mutta tehty vähän tällaista wahdoda ja... Mites mun Stargbeat voi? Mä en tiedä mikä teillä on. Yö. No, tiedän, ettei tykkää päivästä, mutta... Hetkinen, onko täällä noin pieni syntyvyys? Me pääs lähetämään Starkien kanssa vähän hoitaa hommaa ton. We need a nocturnal threat sun muita. Mutta siihenkin tämä jakso sitten hyvä lopetellakin, kun me laitetaan tämän tonne... Vertiliity, kiitos. Fertiliity, ferti. Aha. Onks se täällä? Ei, sillä on nokkuntuu. Haik fertiliity serumi, excellentti. Sitten me nakataan sut sinne ja nakataan teet sinne haik fertilitylle ja... Tähän onkin hyvä näin sanoo. Lähdetäpäs muuten katsomaan täältä taivasta vähän ja... Lähdän tänne näin. Oho, ladat katsunkit. Katsotaan vähän tätä baishia täältä jo. Näin. Tähän onkin Neli toivottaa kaikille. Moikka, moikka ja hyvää kessöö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 ö